Moi! Älkää välittäkö tästä filtteristä tämän kummemmin. Mä vaan tulin sanomaan, että tänään mä ehkä teen vielä jotain itsenäisyyspäivään liittyen. Esimerkiksi vähän Roblox-videoa. Kun siellä on kans itsenäisyyspäivän juttu, eli siis kun menee Yle Linnanjuhlat 2025, niin sieltä pitäisi löytyä siis semmoinen Roblox-peli, jossa on niinku linnanjuhlat. Se on aukee 3:00, mutta varsinainen ohjelma siellä alkaa vasta 5:00. Kerroin tämän tässä. Ja sitten mä aion ehkä tehdä tästä niinku sitten video, kun mä pelaan sitä vähän. Ja silleen, jos ei muuta tuo, niin ainakin se. Ja sitten pistäkää kommentteihin, että haluaisitteko te nähdä, niin kun mä avaan joulukalenteria, jos mä tekisin tänne sellaisia videoita. Mut joo, sori tehdä filtterikin. Mut joo, moikka! Ootte ihania!